No niin, aloitetaan sillä, että suojataan ikkunalauta, jotta sitten ikkunaa pestässä ei lähde likavedet valumaan seinää pitkin. Ja myös ämpärin alle on hyvä laittaa rätti, jotta kun täältä ottaa pesuria, niin ei tule sitten pisaroita lattialle. Pesuainetta laitettaessa ei muutamaa tippaa, mutta ei liikaakaan, vaan se on hyvä loraus. Meillä on käytössä meidän omaa pesuainetta, mutta ihan perusastian pesuaine käy ihan täysin hyvin. Sitten lähdetään kastelemaan ikkunaa. Usein mä otan ylimääräiset vedet tuohon reunaan. Tässä ei ole väliä, että mistä sen kastelun aloittaa. Ja tykkään käydä kaikki reunat ensin läpi ja koittaa välttää, ettei tökkisi sitä pesuria tonne yläkulmaan tai yläreunaan kauheasti, jottei sieltä sitten lähde valumaan tuolta tiivisteistä vedet. Sitten kun ikkuna on kaikkialta kasteltu, niin voidaan aloittaa lastaus. Tämän lastan kanssa kannattaa panostaa ihan kunnon ammattilaisen välineisiin. Erityisesti tämä lasta, nivel tulee olla liikkuva, jotta pystyy tekemään sen meidän kovittelutekniikan. Ja myös lastan kumi on hyvä olla tämmöinen vaihdettava kumi. Ja siinä terävä reuna, mikä tuohon ikkunaan osuu. Kulma ei liian loiva eikä liian jyrkkä, vaan se on tommonen 45 astetta suurin piirtein. Ja sitten ei ole väliä, että mistään tekniikan aloittaa. Mä tykkään aloittaa sen tuolta keskeltä. Käydä molemmat yläkulmat huolellisesti läpi, samoin noi sivut. Ja sitten opettelee tämän kovittelutekniikan, niin tätä voi käyttää sitten ihan kaikenlaisissa ikkunoissa. Ja lopuksi käydään vielä kaikki noi ikkunan reunat läpi rätillä. Ja siinä harjoitellessa saattaa herkästi jotain rantua jonnekin ikkunan jäädä, niin silloin ei koskaan kostealla rätillä, vaan täysin kuiva mikrokoituliina, millä voi sitten viimeistellä.